Fitnessgym Kivistö on Vantaalla sijaitseva GoFitnessin rakentama täyden palvelun kuntokeskus. Uudistettu tilat on valmistunut vuoden 2015 joulukuussa ja tilaa salilta löytyy massiiviset 1500 neliötä. Tää on varmasti Vantaan hienoimpia, ellei jopa hienoin salikokonaisuus. Tuu mukaan, niin lähdetään tsekkaa. Portaista löytyy Fitnessgym ja Loaded tekstit. Se tarkoittaa, että perinteisen kuntosalin lisäksi täältä löytyy Gymini Gym-konseptilla toimiva Loaded Experience. No niin, tervetuloa tänne Fitnessgymin kuntosalipuolelle. Ihan ekana tää tiskee silmään tää laaja laitevalikoima. Löytyy jokaiselle lihasryhmälle jotain. Tää kuntosali on rakennettu Sports Artin, ATX:n ja Watsonin voimalla. Eli laitteet on ainakin taattua laatua. Fitnessgym on muuten kestävän kehityksen sali. Nää Sports Artin kaikki kardiolaitteet tässä kerää sähköä talteen, jota käytetään tämän salin energiankulutukseen. Eli Fitnessgym siis tuottaa osan käyttösähköistään itse. Aika siistiä. Tän oven takaa löytyy spinning-huone, josta löytyy perinteinen spinning, mutta myös sen lisäksi virtuaalinen spinning. Kuntosalilta löytyy myös toiminnallinen alue. Tähän kuuluu valtava harjoitusräkki, maastavetoalueet ja paljon pienvälineitä. Tää sali alkaa olla pikkuhiljaa nähty, mutta tässä ei ole todellakaan vielä kaikki, nimittäin täältä löytyy jotain aika siistiä. Tuu mukaan, niin lähdetään tsekkaamaan. Täältä löytyy Loaded Experience, mikä kuuluu samaan kuntosalin jäsenyyteen, eli samalla rahalla pääset myös tälle toiselle puolelle. Tää sali on tarjottu tavoitteellisemmille treenaajille. Lähdetään tsiikaan, mikä täällä on oikein meininki. Tää Loaded-puoli on 500 neliötä ja palvelee erityisesti tavoitteellisesti treenaavia. Kuten mä jo aiemmin sanoin, niin tää Loaded kuuluu kaikkien asiakkaiden käyttöön, sillä samalla kuukausihinnalla. Tää Loaded-sali sisältää laajan valikoiman huippulaadukkaita kuntosalilaitteita ihan nyt jokaiselle lihasryhmälle. Löytyy laadukkaat taljalaitteet, enemmän kuin tarpeeksi käsipainoja, räkkejä, monipuolinen valikoima laitteita. Kokonaisuudessaan todella monipuolinen ja magea sali, erityisesti tositreenaajille. Ja tää sali oli rakennettu pääosin Watsonin ja ATX:n voimalla. No mitäs muuta mainittavaa? No esimerkiksi tän sermin takaa löytyy pieni rauhoittumisalue, josta löytyy esimerkiksi tuoli, johon voi mennä vähän rauhoittumaan. Fitnessgym oli laadukas ja monipuolinen kokonaisuus, jossa oli otettu huomioon kaikenlaiset liikkujat. Laitteita löytyi molemmilta puolilta tosi monipuolisesti ja ne oli laadukasta ATX:n, Watsonin ja Sports Artin tavaraa. Tää projekti oli täysin GoFitnessin suunnittelema ja kalustama kokonaisuus. Mä ainakin fiilasin tästä todella paljon.